No niin, piti lähteä vähän iltalenkille tänne Naantaliin, kotikaupunkiimme. Kuten kuvasta näkyy, niin kovasti on jo rauhallista tähän aikaan vuodesta, eikä edes Naantalin aurinko paista. Saisko? Nyt ei ole nälkä valitettavasti. Vasemmalla on Naantalin matkailutoimisto, jos sinne jollain on asiaa neuvoja hakemaan. Edessä näkyy Luostarin puutarhaniminen pizzeria. Rantapuisto on täynnä lehtiä. Veneitä on jonkinlainenkin määrä vielä näköjään. Ravintoloita ei kovin paljon ole auki enää. Snikkari kiinni. Pizzeria 450 kiinni. Tavastin Killassa taitaa vielä olla tänä viikonloppuna jotain toimintaa. Kaivohuone kiinni. Kaivohuone petrasi tänä vuonna paljon, uusi terassin ja uusi ruokalistat. Amandis näyttää olevan auki. Sieltä saa herkullisia vohveleita erilaisilla täytteillä. Mutta drinkkibaari taitaa olla jo tältä kesältä kiinni. Ja sitten seuraavaksi onkin varsinainen kohteemme eli Föribaari, joka pitkästä aikaa on auki. Elikkä nyt syksyisin viikonloppuina auki ja sinne me nyt suuntaamme ja loppuilta onkin sitten jo sensuroitu.